No niin, nyt on asennettu toi ilmanvaihtohässäkkä putki. Siinä on toi lämmön talteenotto. Aika heikosti kyllä puhaltaa. Siinä on yksi patteri nyt tästä takahytis ja tuohon tulee noin perkele kun tarkentaa huonosti käyttöpaneeli tuolla lattialämmitykselle ja sit toi on toi ilmantarkkailu. Mistä se lähtee päälle? Tuolta. Nyt se heräkkää. Herätyskone. No. Nythän lähti. Saatana valo häikäisee tuohon näyttöön, niin ei näe mitään. Joo. Ja sit tuo putki kulkee täältä takahytistä. Tuo puuttuu vielä suulake. Menee tuolta seiniä läpi. Niin muuten tossa on toi kiertovesipumppu. Nyt tossa on ennen ollut patteri välissä. Toi on kylmä ja toi on kuuma. Tosta lähtee putket. En tiedä toimiiko. Mut saa sitä kokeilla. Sitten täällä putki jatkuu. Siellä on yksi venttiili. Ja taas yksi lisäpatteri siinä. Ja tohon tuli yksi patteri, se jo vielä kunnolla kiinni. Ja täältä se putki tulee. Vitummoinen sekamelska. Ja tuolla on se keraaminen kenno sisällä. Mä oon vähän modifioimaan LTO-konetta. En tiedä onko se vähän aneeminen. Helvetin huonosti mun mielestä siirtää kamaa. Se käy 60 sekuntia toiseen suuntaan ja sitten se vaihtaa suunnan ja siirtää siellä kennosta sen lämpimän ilman sisällä, mitä se on saanut talteen. Niin ja mä olen tyhjentänyt tätä eturuumaa, tuohon pitäisi ruveta lattia tekemään, että saa tänne varastotila tehty ja sitten mitä eristä. Siis seinää tuolta ja toiseinä täytyy tehdä uudestaan. Että se on hiukan pysymään lämpöä täällä. Tähän reikään täytyy rakentaa talveksi joku systeemi, ettei se tule kylmään. Niin liesituulettimen mä pykäsin tuohon oikon nätti. Joo. Kyllä se siitä. 50 metriä ostin peksiä silloin ja tossa varmaan joku 6 metriä, ehkä 7 metriä jäljellä. Tämmönen tapaus.